Estonia. Silja Europa, Estonia. Estonia, this is Silja Europe replying on channel 16. Silja Europa. Estonia, this is Silja Europe on channel 16. Silja Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, Mayday. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa, are you calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europe. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meillä pätkitään, meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä Okei, selvä, ryhdytään toimiin. Silja Europa, Mariella. Jo, Europa, Mariella här var Europa, 16. Jo, hördu, fick du klart för dig deras position? Är det de som är här till babord om oss? Nej, jag fick ingen position av dem, men de måste nog vara här i närheten. De har 20-30 graders styrbordsslagsida och blackout. Ja, jag tror att de som är på våran babordsida här ungefär en 45 grader kanske. Okei, joo. Ja Pyrrö Sheppan just. Silja Europa, Estonia. No, Estonia, Silja Europa. Oletteko tulossa apun? Joo, kyllä. Voitteko sanoa ihan, onko teillä mitään paikkaa tarkkaan? Mä en osaa sanoa, koska meillä on blackout tässä. Joo, te näette meidät kyllä vai? Kuulen kyllä, joo. Okei, me ruvetaan selvittämään teidän paikkaa nyt tässä pieni hetki. Joo, selvä, että me tullaan apuun totta kai, mutta meidän täytyy nyt määritellä teidän paikka. Helsinki Radio, kanal 16. Helsinki. Mariella, Silja Europa. Jo, här var Mariella. Jo, har du fått någon synkontakt till Estonia alltså? Nej. Måste börja försöka hitta den någonstans. Då är det lite svårt att säga då när det inte har någon position. Silja Europa, Estonia. Jo, Estonia ja Silja Europa. Mä sanon sulle paikan nyt. Joo, anna tulla. 59 latituutia, pieni hetki. 22 astetta. Okei, 22 astetta. Selvä, lähdetään sinne. Elikkä siis 59 latituutia ja 22 minuuttia. 59, 22 minuuttia longituudi. 21.40 idästä. 21.40 itäistä, okei. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä. Joo, ja pahalta näyttää, me ollaan tulossa, ja se oli 21.40. Tien päässä sä olet. 48, okei. Estonia. Europa, Mariella. Ja, Mariella här i Europa. Jo, hördu, vi borde ha ungefär 9 mil vi nu här till Estonia, så att vi har svängt redan på väg dit. Aha, okej, vi kommer efter då. Silja Europa, Annette på 16. Ja, här är Silja Europa. Ja, hejsan, det var Annette här vid närheten av Finska Lejon och hörde nödtrafiken här. Nu är det vid närheten där någon ställe. Nej, hördu, jag har inte riktigt fått reda på ännu, men att vi tittar. Jag såg något ljus här mellan Bokskär och Finska Lejon när jag passerade just för en halvtimme sedan, men kanske det inte är den. Ja, vi måste ta lite reda på. Okej, jag lyssnar. Europa. Northbound vessel 4.3 miles south of Lighthouse Lötjan. Finish coast on channel 16. Joo, selvä. Silja Europa, Finjet.
Silja Europa, Finjet. Ja, här är Silja Europa. Ska vi ta 69? Ja. Hör du mig? Silja Europa, Finjet. Silja Europa, Finjet på kanal 16. Ja, här är vi på 16. Hör du vilken kanal ska vi ta? Ska ta 6? 6, ja. Estonia, Silja Europa. Finhansa, Finn Merchant. Eikö Finjet Finn Merchant? Silja Eurooppa Marjella, 16. Marjalla tässä Eurooppa. Huomenta. Me saatiin yhteys Helsinki Radio NMT:llä, ei mulle koneelta oikein mennä saada. Joo, kuule me oltiin kanssa yhteydessä ja sieltä meni Helsinki Radioon sitten viesti. Et mä ajattelin, että pitääkö lähettää DSC, mutta se nyt meni perille, että se on ilmeisesti turha ruveta releoimaan eteenpäin mitään. No niin, mekin ajateltiin, että